Morsois Hirunaites terve! Tässä videossa tulee 50 tilaajan spessu, elinkä Room Tour. Nyt mä esittelen teille, miltä mun huone näyttää just tällä hetkellä, ilman siivousta tai ilman mitään. Ensimmäinen juttu, mitä mä haluan näyttää teille mun huoneesta, on mun setuppi. Mun setuppi koostuu näppäimistöstä, näytöstä, mikistä ja tietenkin tietokoneesta. Mun hiirimatto, se näyttää tältä. Mielestäni aika hieno, mutta ei sille voi mitään. Ja tuoli, se on Elite Gaming, todella hyvä tuoli. Ja sitten löytyy mun lemppari-juttu tästä setupista, elinkä Nintendo 3DS. Ja sitten löytyy mun isän tekemä Minecraft Ore-lamppu ja tietenkin pleikkaohjain telineellä. Tässä on mun akuankkaseinä. Se sisältää 200 akuankkaa ja kaikki on luettu. Joka ikinen akuankka on luettu tästä pinkasta. Ja akuankka seinän alla löytyy vähän random tavaraa, legoja ja sen sellaista. Sitten edetään mun yöpöydälle. Sieltä löytyy bonsai puu Legos tehty ja Lego-kukka. Sitten löytyy mun yölamppu ja sit mun sänky. Sängyn alta löytyy kitaralaukkuja ja muuta tavaraa. Ja sitten on mun Legot hyvin järjestyksessä. Lisää akuankkoja, vähän laatikoita. Tässä on mun Harley Benton VT Series sähkökitara. Löytyy hieno punamusta kuori ja sitten löytyy Harley Benton vahvistin. Tulee hyvät äänet. Tästä löytyy mun Plektra-kassa. Akustinen kitara ja kuten huomaat, se on aika vanha. Löytyy vähän Jordan-tarraa ja niin. No eipä siitä sitten enempää. Nuottitelinettä. Koulupöytä yhdistettynä tietokonepöytään. Löytyy vähän R2D2 ja sitten täältä löytyy kameratavaraa. Sitten mun koulutuolia ja sitten kaikki koulutarvikkeet ja pöytä on tässä. Viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä mun Lego-kaappi kautta kirjasto, josta löytyy mun isoja Lego-autoja, aika monta. Löytyy vähän pienempää Lego-autoa, Minecraft Lego, vanhoja Hero Factory Legoja. Sitten löytyy vielä Lego-kukkia ja löytyy vähän Heevikkiä, mikä se nyt onkaan. Ja sitten löytyy Animal Crossingia, Legoland ja löytyy viimeisimpänä, mutta ei vähäisempänä, mun vanhoja Legoja. Ja sitten, no eipä siinä enempää. Mutta tälle videon loppuun mä haluan kiittää teitä kaikkia tilaamisesta ja tykkäämisestä. Se oli iso juttu mulle, että me ollaan saatu 50 seuraajaa tälle kanavalle. Mut eiköhän me tehdä siitä 100 seuraajaa kesälomaan mennessä. Ja moro, se oli Hirunaites, terve, nähdään ensi videossa!